Hisikutso. Hisikutso. Hakeeko itse jopa ratkaisua? Okei, okay, ja meneekö maali? Ei mene. Onko se siellä? Kyllä se on. Puhelimeen mennään. Taas puhelimeen. Tekikö Hisikutso sitten? Kaarin avausmaali vai ei? Tuomari näyttää siellä pelittää pelaajia, jotka rynnivät jäälle takaisin vaihtopenkille. Ei ole yhtään varmaa vielä, onko se maali vai eikö se ole. Bernard Hisikutso. Ja taitaa käydä siellä, käykö siellä tolpassa. Katsotaanpa. Vai kyllä se näyttää maalissa käyneen. Ei tässä kauan pitäisi mennä, kun videotuomio saadaan. Siellä juhlivat jo pelittä pelaajat. Siellä jää keskiympyrää. Näytetään pelität. Voittaa tämän pelin 3-2. Bernard Hisikutso tulee ja ratkaisee kauden avausmaalia makean paikkaan jatkoajalla.